Sua kalastaa, maa heiluu! No niin, terve närkkäri. Moro, missä meidän ruohot? No tuolla talossa odottamassa sinua. Mennään sinne. Ei nyt odota sitä rahoitusta. Mitkä on nyt fiilikset? Päästy taloon. Tätä nyt se ruohon, nyt ihan rauhaan. Niin mitkä on nyt fiilikset? On kauhea. Panikki. No miksi? Ruoho on viikko. Ruoho, että saada viikko. Miksi et ole saanut ruohoa? No, sitten, että mikä on sinun suuri fanisi tuolla PP-talossa nyt tällä hetkellä? Ei siellä ketään lopu. Elikkä olette siis varmasti valmis menemään taloon. Saaks sitä ruohoa? Morjesta! Terve, oot siis Kräkkäri Vaitina. Kyllä! Mitkä on nyt fiilikset? Onks siellä ruoho? No kyllä siellä vähän sen on. Jaa! Ellei se edellinen ole syönyt niitä polttanut kaikkea. Niin, mitkä on nyt fiilikset? Että Eihän tässä fiiliksiä, viinaa vaan ja ruoho. sellainen. No siellähän ne odottaa, että nyt korvaan huudetaan, että aikamme loppuu, että meippäs nyt siihen taloon. Kuulusitko oot sit henkilö nimeltä Jesus? Mitä? Mitkä on nyt fiilikset ja minkä takia hait PP-talon? Ihan hyvät fiilikset ja hain PP-talon, jotta saisin tavata kauniin naisen. No sinun onneksi talo on ihan täynnä miehiä, joten saat mennä nyt PP-taloon. Talo on nyt täynnä miehiä, toivottakaamme nyt onnea heille. Tervetuloa Tallikille. Tänne tulevat väärä mainos. Tervetuloa PP-taloon. Täällä voit elää rauhallista kotielämää. Kräkkäri Vainen, tervetuloa PP-taloon. Kiitos. Ruohoa ei ole. Mikä? On. Istukaa sohvalle. Moi. Morjesta. Sä nähnyt meidän ruohoa? En oo nähnyt. Ei perkele. Eihän me vaan kahdestaan tänne jää. Ei. Älä vessa! Kauhea kusi. Joo. Tere tulemasti tänne PP-talloon. Missä meidän naiset? Ei ole naisia. Miten nyt? Kanne jata ja kusetti sua. Eikä pääse pois. Mitäs Esa kuuluu? Närkkäri Ruohonen. Saman tien PK-huoneeseen. Mitkä ovat fiiliksesi talossa? Paniikkiskä. Ei sanonut ruoho pitkä aikaa. Oletko kova ruohon perään? En! Valehtelet! Rangaistukseksi sinut tungetaan kaasukammioon, joka on täynnä marihuonaa. Välittömästi pesuhuoneeseen. Ja pysyt siellä niin kauan kunnes PP antaa luvan.
Ilta tuntui olla kaasukammiossa. Aika hyvä. Mitä? Huolelta! Joo, vieläkö tahdot ruohoa? Mitä? Sitähän minäkin. Nyt tehtäväsi on järjestää juhlat muille asukkaille. Ruohobileet! Johon et saa itse osallistua. Jos mokat rangaistukseksi, sinut tunnetaan portaiden alle. Ulos! Missä meidän ruoho? Hetki. Läks pois. No kato tää maa heiluu. Missä meidän ruoho? Ei saakeli. No niin. Mitäs tuo oikeesti yhtään? Rangaistukseksi sinut tunnetaan.